käksä, niin se voi vetää tuon seuraavan käksellä. Näin oikeastaan voi. Joo, mut... Mä voin puottaa kakkoselle. Juu. Ei sekään puotta. Käksää käytti. Joo. Juu. Kato. Sisään seuraa eturangasta koko ajan. Siirrän eturangasta. Joo, näissä voi välillä kattoo. Vasemman jalan jarru myös koko ajan tuolla päällä. Juu. Pieni pusu ei haittaa. Ja sit noissa tiukemmissa voi katsoa myös sitä kaaratteen sisäreunaa. No nyt ei kyllä nää vittuja. No niin, siellähän se on. Juu. Vittu. Oispa käksä. Pyörähtää. Joo. Ei pyörähtää. Tuli vaan raju heitto. Juu, nyt ollaan nyt kunhan vaan löytyy pitoa Sierrallekin, niin... Onko sulla video? On. Joo, Siinä on vähän erilainen heitto. Joo, mutta nyt ollaan aika hyvin kuitenkin pelissä mukana. Ollaan. Vittu mitä menoa. Tätähän sen kuuluu olla. Tätä sen kyllä, miksi me ei oo ennen ajettu tälle? Kyllä eiköhän me kesälläkin ajeta tälle. Varmaan. Siinä se menee. Nyt pyörähti Marin ympäri. Joo. Stop. Ei. Ei mahu. Aika hyvä. Tuli kyllä muutama hyvä pätkä, täytyy sanoa. Joo, jatketaan vielä kuvaamista kuitenkin, jos tästä jotakin sais. Vastaheitolla ja vasurijarrulla. Katsotaan miten käy. Kuhan ei pyörähä kukaan. Siirrä ympäri. Joo. Toi Pemmikin on vähän kysymysmerkki. Joo, se on vähän kysymysmerkki. Pemmi ajaa puskaa. Mulla olisi nyt aika hyvä linja tulos täältä. Joo, tuo aliohjaa tuo Vemari tuolla. Noniin. Onko vähän helmi? Oh. Otetaanko ihan ovenkin? Joo. Juu, mä tiedän, että keula aika lähellä. Kyllä, noniin. Siinä on takarengas. Kuinka lähelle päässä? Vielä voidaan ottaa metri. Vieläkö voi ottaa? Nyt on hyvä. Ei ollut lähellä. Ei. Sitten kun tulee toi Sierra, pakokaan saa Jusissa Juu, riittävän lähellä. Haistan, juu. Joo, siellä se menee niinku pitääkin. Tosiaan. On muuten oikeesti tultu hyvin tää kierros. Aika paljon antaa näissä mutkissa myös toi Sierran niinku eturenkkaat luistaa, että ei... Joo. Mennään sille 4 pyörää. Kyllä tää muuten varmaan saattaa jotakin kesääkin varten opettaa. Joo, eiköhän tää. On se ihan erilaista, mutta... Ja. Siinä on kuitenkin... Meinas vähän lipsahtaa, niin kuvasta näkyy. Joo, ei haittaa. Saadaan tosta kiinni. Kato nyt. Juu, mä otan sisäreunasta kiinni. Mari on myös tullut. Siellä on vähän ulkolinja. Juu, no niin. Se on just hyvä. Päästään takas tohon. Tää vasemman jalan jarru on kyllä ihan pakollinen tässä seuraamisessa. Juu, nyt jättiin vähän Ei jää jummi. Ei jää jummi, mutta ollaan vähän väärin. Vähän jäljessä. Joo, ehkä lopetan tähän tämän videon kuvaamisen.